Datacenter-opinnoissa tutustutaan tietojärjestelmiin ja niiden tarjoamiin palveluihin. Näihin sisältyvät käyttö- ja palvelinjärjestelmät, verkkoympäristöt, virtualisointi, tietokannat, tietoturva, konesalioperaatiot sekä skriptaus. Kurssit antavat näistä aiheista kattavan pohjan ja osaamista lähdetään syventämään projekteja tekemällä. DC-laboratorion tiloissa on Suomen mittakaavassa ainutlaatuinen, täysin opiskelijoiden ylläpitämä konesali. Opiskelijat pääsevät tutustumaan konesalin laitteistoon sekä tekemään ylläpidollisia tehtäviä ja omia projekteja. Kursseilla konesalia hyödynnetään luomalla virtuaalikoneita, joilla opiskelijat suorittavat erilaisia tehtävänantoja ja testauksia. Opinnoissa painotetaan tekemällä oppimista ja siihen opiskeluympäristömme soveltuu loistavasti.